Tervetuloa seuraan meidän matkaa Pariisiin. Me ollaan tosiaan herätty tossa 1,5 tuntia sitten ja sit laitettiin kamat kasaan ja lähdettiin kohti lentokenttää. Nyt me ollaan junassa. Kohta me ollaan lentokentällä tässä aviopolissa näin ja sitten lentoisin. Kohta jäädään. Valkoinen minkki täällä. Minkki. Oras. Mä oon vaan syöksy. Oras ja minkki. Come aboard on this flight bound for Orly. On behalf of the crew, we're just happy to... And ladies and gentlemen, the seatbelt is fastened, tightened, and opened like this. If pressure inside the aircraft drops, you will need oxygen. A panel above your seat will open automatically and release your oxygen mask. Pull the mask firmly to... Nyt täällä on tämmöset liukuportaat, että me ei jouduta kävellä tällä lentokentällä. Oota. Ah, perseestä. Noin. No. Ei tarvitse kävellä, kun täällä on tämmöset ihanat liukuportaat. Mitä mieltä sä olit tosta lennosta? Oli ihan mukava paikka. Vähän uutuli. Vähän liiankin mukava voi olla. Sitten nukkui silleen. Pikkasen tuli niskat pitää. This is a security announcement. We inform you that any object or piece of luggage left unattended will be disposed of. No exceptions will be made. Please make sure to have all your luggage with you. Me just tultiin tänne Pariisin lentokentälle. Nyt me lähdetään seikkailemaan meidän hotellille päin. Meillä ei ole mitään semmoista kunnon kuljetusta tai mitään, että me mennään junalla tai ollaan julkisilla, mitä löydetään. Ja jos me ei selvitä, niin me otetaan taksi. Mut katsotaan, eiköhän me löydetä joku julkinen kulkuväline. Katsotaan, mitä löydetään. Tästä alkaa mun ja Juuson Pariisin seikkailu. Joo. Day one. No niin, me ollaan nyt tässä. Onks tää nyt Spora? Joo. Euro 90 maksoi lippu. Joo, me ostettiin just Spora-liput, maksoi euro 90. Me ei tiedä, että ollaanko me ostettu oikea lippu, koska se oli niin halpa muka sinne meidän hotellille asti. Vähän kuulostaa silleen hassulta, mutta... No, en tiedä. Seuraavaksi me mennään Sporalla juna-asemalle. Niin? Tulee aurinko häikkiä. Niin, se vähän tekee. Sääilmiö, mitä Suomessa ei ole tällä hetkellä. Niin me löydettiin se aurinko, mikä on kadonnut Suomesta. Mut joo, me mennään nyt juna-asemalle ja sieltä hotelliin. Siin tuli meidän toi Spora. Noni. Selvittiin Sporaa asti. Joo, kaksi lippua. Saa nähdä, mitä tää toimii. Sä oot ihan valottunut, mut aurinko on täällä. Tuolla ei kyllä mitenkään ihan hirveen niin kun hyvät säätöä, mutta ei se ole tärkeintä. Tärkeintä on kokemus.
Tämmönen pikku hotla. Joo, löydettiin julki siellä. Mä oon iloinen. Ei tarvittu taksi. Kyllä, ei tarvittu taksi. Ihan suunnistusvaista. Ihan siisti näköinen. Oh, porta on vähän vinos. Vähän, joo. Kato, toi menee ihan vinoon. Tää on kierrä portaalta. Jouluvalot. Ota. Mä toi pistorasi. No. Se oli yksi. Meillä on 12. Vähän kiipeämistä. Musta jotenkin tuntuu, että tämä huone on tosi mielenkiintoinen. Kiipeä vaan. Onks siellä sähkö? Oon. Nähdään. Toi lamppu valasee hyvin. Joo. No. Ei no voi. Niin. 60. Oliks tää joku 60 tää hotelli? Katsotaas maisemat. No niin. Maisemat kohdalla. Katot näitä meidän tuoli. No parveketuoli. Kato tätä ovea. No. Vanha kunno. Siellä on vessa. On oma vessa kumminkin löytyy. Tämähän on oikein viihtyisä. Kai tuonne pissaa. Kyllä. Absinttia. Ei sentään asbestia. Joo. Joo, tämmönen mökki. Vähän tota... omalainen tyyli rakentaa, mutta ei siinä. No niin, nyt me saavuttiin tänne hotellille. Me selvittiin hyvin toi julkinen matkustaminen. Joo, hyvin seikkailtiin siellä. Ensi ollaan periaatteessa ratikalla ja sitten sen jälkeen metrolla. Joo, et matka oli ihan hyvä. Et ei silleen mitään. Kesti joku 25 minuuttia kummaskin kulkuvälineessä ja... 25 minuuttia kummassakin. No eikö se ollut? About your girl. Niin. Ja sit tota... Kun päästiin pois sieltä metrosta, niin se oli tosiaan metro eikä juna. Niin käveltiin tänne hotellille pari minuuttia. Niin ja sit tässä oli toi... Louvren palatsi. Tuolta tuli joku parvekki. Kaikki lähti tähän helvettiin. Joku mummeli. Niin nähtiin toi, mikä toi nyt oli, sano uudestaan. Se Ranskan Louvren palatsi. Joo. Kaikki. Mitä meillä on nyt suunnitelmissa, niin tää päivä me otetaan ihan easy. Me lähdetään huomenna sinne Disneylandiin. Me mennään vähän kiertelee silleen maisemia ja ottaa kuvia ja käydään syömässä nyt ensin. Ja sitten ehkä vähän shoppailee. Louvren jälkeen. Joo, siis mä katsoin tän hotellin itse, niin mä katsoin, että tässä on lähellä Sephoran iso liike, niin ihanaa päästä sinne shoppailemaan. Varmasti. Miu, ihanaa olla Pariisissa. Mm-hmm. Eikö se oo? On. Tästä lähtee. Tää on niinku parasta ikinä oikeesti. Nää on ranskalaisia nää. Kuusi kauppa, miten nätti. Me käytiin just safkaa, nyt me ollaan joulupallon sisällä. Joo. Ja me ollaan joulutorilla täällä. Joo. Tää on tosi kaunis. Täällä on tarkastuksia laukkuun. Vaan mulle. Vähän epäilyä. No ne. Pariisi on ihana. Tää on joulua. Ili. Mikä mökki tää on? Oh. Okei. Okay. Siihen saa laittaa kirjeen. Niin. Lapselle. Eiku... Niin. Vähän söpöö. Haluatko mennä istua joulupukin polven päälle? En tosiaan. Minä. Ihana tollai pukin paja. Kato!
Mä en kestä. Tosi. Niin on. Taivas. Anteeks. Muistatko se Rooman Sebora? Joo. Mitä? Voiko olla näin iso halli? Mä en oikeesti kestä. Tän mä haluan kyllä. Katsotaan miten nää kuivuu. Mm-hmm. Mä haluan ainakin noin kaksi sävyä. Semmoset tarttu mukaan sen aika sitten. Happy. Noin. Tää on kyllä niin ihanaa tää Pariis. Me ollaan täällä kuumalla kaakaolla ja tossa on tommonen tie vieressä ja joulukuuset ja ai että. No niin, nyt me tultiin hotellille. Oli aivan ihana ekapäivä oikeesti. Ihan huikee. Niin käytiin kierreltiin ja kaareltiin, käytiin kuumalla kaakaolla tuossa Pariisin kaduilla. Se oli musta aivan ihanaa. Mhm, niin oli. Tosi jees. Nyt me haettiin vähän iltapalaa. Mulla on sushi, take away sushi. Vähän yksitoikkosta, mutta... Joo. Ja mulla on jotain muuta. Juusolla on jotain omia juttuja. Niin. Nyt mikä on meidän tän illan plääni, niin nyt oikeastaan nautitaan vähän toisistamme ja niin. Puhdistaudumme ja nautitaan toisistaan, syödään vähän iltapalaa. Huomenna lähdetään sinne Disney Worldiin päin, tulee varmaan ihan huikeet, tosi kivaa. Me ollaan Disneylandissa siis 2 päivää about. Niin 2 päivää ollaan Disneylandissa ja huomenna eka päivä. Pääsette seurailemaan sitten seuraavassa Pariisin videossa, että miten meidän matka sujuu sinne Disneylandille ja miten siellä Disneylandissa sitten sujuu. Eka osa meidän reissua oli tässä ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Nähdään seuraavan Pariisin videon parissa. Moi moi! Moi moi!